Hyvinvointipalvelut ilmaisiksi eläkeläisille, yksinhuoltajille ja köyhille. Äijä Energiaa 201. Äijä Energiaa! Opiskelijoiden tulorajat on poistettava. Äijä Energiaa 201. Lapsilisät eivät kuulu rikkaille. Äijä Energiaa 201. Omaishoidon tukea on nostettava. Kaveria ei jätetä. Äijä Energiaa 201. Äijä Energiaa! Toistuviin rikoksiin syyllistyneet maahanmuuttajat karkoitettavaa pysyvästi. Äijä Energiaa 201. Äijä Energiaa! Toistuviin rikoksiin syyllistyneet maahanmuuttajat postimerkki perseeseen ja ulos maasta. Äijä Energiaa 201. Äijä Energiaa!